guys, it's me Nela täällä taas ja tänään mä näytän miten mä pakkaan mun sairaalalaukkuun. Ja juu, täällä nukkuu Isabel ihan rauhassa täällä taustalla, niin mä voin ihan kovaa huutaa, koska muuten se heräisi ja sit se pilaisi tän videon. Sori. Nyt mä näytän miten mä pakkaan tänne saamalla pakkaan ja mun laukku näyttää siis tältä. Tänne mä pakkaan kaikki vauvan jutut, että mä voin tehdä eri videon, miten mä pakkaan sinne ja siis sairaalaan, kun mä synnytän. Juu, ja niin. Semmoista. Ja sitten pitäisi varmaan Juu, ja mä en ehkä kuvaa sitä videota, koska tää on Nukke TV ja mä en oo Nukke. Mut joo, aloitetaan. Eli ihan ekaksi tietenkin näitä vaatteita, mut mä laitan ihan ekaksi tämmösen, kun mä sain tän jotain mun äidiltä kai, tämmösen vauvalle. Ehkä maailman söpöin nalle riepu. Ja täällä alapuolella on sitten kuu, eli siis se on tämmönen littana, tämmönen, ja sitten täällä on kuu. Tämmöisen laitan, ja sitten mä laitan ne tänne, koska mä en oo edes vielä miettinyt, mitä kaikkia vaatteita mä laitan. Mut siis tämmöisen lelun mä laitan tänne. Sitten on vaatteita, kun se on siis tosiaan tyttö, se vauva, niin tytön vaatteita olen miettinyt laittaa sinne, koska se mitään poikavaatteet käyttäisi. Elikkä juu. Tämmösiä. Näitä vauvan peppupyyhkeitä, koska en mä pelkällä vedellä tai jollain kuivalla paperilla, niin nämä ovat pakollisia. Ja toi on siis uusi paketti, sitten on käytetty vain yksi. Koska Isabellan vaippaan piti käyttää, koska meillä on täällä tämmöinen, minkä mä en ota sairaalaan mukaan, koska tää käy täällä. Mut siis sit kun ollaan sairaalassa, kun nää ei oo ehkä loppu, niin mä käytän näitäkin sitten. Juh. Sitten of course vaippoja. Mulla on täällä nyt vaippoja aika paljon. Vaippa. Tämmönen kestovaippa. Vaippa. Toinen kestovaippa. Ja sit mulla on tässä vielä tämmöset kestovaipan päälle laitetut pikkuhousut. Juu, ne. Sitten on tuttejä. On tämmönen vähän isompi tuttinen. Mä en tiedä, tykkääks enemmän tästä. Tässä on tämmönen mikkihiiri. Sitten on tämmönen tutti, joka on tämmönen pienempi. Tämmöinen, joka siis, jos on tämmönen naru. Mutta sen siis voi siirtää tutista toiseen. Sen narun. Tätä narua ei voi siirtää. Tässä on tämmönen naru, jota ei voi siirtää, se kuuluu tähän. Ja sitten on tämmönen sininen tutti, ja jos on tämmönen nalle, minkä voi kiinnittää siihen. Ja tosiaan tätä nauhaa ei voi siirtää mihinkään tuttiin, mutta tämän nauhan voi siirtää. Otin nämä pikkuhousut. Tämän narun voi siirtää mihin tahansa tuttiin. Sitten on tämmönen tutti. Mä en tiedä tykkääkö se tästä, mutta siis tämmönen tutti. En tiedä kuinka iso sillä on suu se. Mutta monta tuttia. Sitten mennään niihin vaatteisiin. Ja juu. Tässä on nyt nää villasukat ja nää kaikki nämä. Eli yhdet mun mummun virkkaamat villasukat. Otan mukaan. Sitten on talvikengät. Sitten on tämmöset sisätöppelöt. Sitten mä en tiedä käyttääkö se näitä, mutta Crocsit. En tiedä käyttääkö se näitä, mutta otan nyt varmuuden vuoksi mukaan, koska. Ja sitten on pipoja, eli tämmönen ulkovillapipo. Sori taustaäänis, tuolla siirrellään pyykkikasoja kai. En tiedä, tämmönen villapipo. Ja sitten
on tämmönen sisäpipo, että sisällä voi olla pipopäissä. Koska mä en halua, että sen pää palautuu, koska siellä sisällä on aika kyllä. Sain koululaisen, jee! Tämmöisen julisteen tuli. Mä laitan tän varmaan ton Helmille, kun se tykkää onnellista. Niin, sisäpipo. Ja sit loput. Sitten 2 tavaraa, mitkä mä unohdin näyttää, on harja. Koska kun se syntyy, silloin vähän tukkaa. Tuttipullo. Tuttipullo mä siis tyhjennän. Koska siis mä huuhtelin sen ja tässä on nyt vesuainetta, mutta mä huuhtelin sen vielä uudestaan. Näin. Sori tästä. Eli paita. Tämmönen body. Mä otin aika paljon vaatteita, koska mä en tiedä, että onko nää liian iso sille. Tämmönen body. Mulle kyllä kerrottiin, että sen koko on joku 4,7. Et mä otin sen mukaisesti niitä vaatteita. Sitten on tää on suunnitelmasti aika iso sille, mutta tämmönen niinku pyyheasu, että jos on käynyt kylpyssä, niin tää voi laittaa, että se kuivuu silleen nopeammin. Sitten on tämmöinen yöpuku, missä on niinku pipo täällä kiinni, joka on tosi hyvä, koska että se pipo niinku ei silleen tipu tai häviä, koska kun mä oon noin muut vauvat silleen, silloin ei ollut vielä edes keksitty näitä, niin sitten ne on vähän niinku lentänyt jollain, sit löydetään, tullaan soittaa sarrasta, että hei, teidän pipo jäi tänne. Tai teidän vauvojen pipo jäi tänne, että jee. Että toi on tosi hyvä. Sitten unohdin sanoa tuossa piipokohdassa, että kypärämussi, koska on talvi ja niin. Sitten on tämmöiset pienet housuset jonkun mekon alle. Esim. Just tän mekon alle. Tai sinne, koska nämä molemmat on punaisia. Tämmöisen. Sitten on tämmöinen huppari, koska you know, jonkun takin alle tai jonkun. Sitten on toinen huppari, se on tämmöinen pupunen, joka on syvä. Ja tosiaan mä pakkaan aika paljon tänne, koska vaikka me ei olekaan edes siellä kovin paljon aikaa viikko, niin että siis se syntyy 3 päivän päästä, sanoin vahingossa varmaan viikon. Siis me ollaan siellä viikko, että videoita ei tule siis viikkoon. Tai siis kyllä mä ehkä siellä voin kuvata jotain, you know, ehkä. Ja siis maybe tämmönen pyllyhaalari, joka on super cute. Semmoinen. Sitten on tämmöiset housut. Niin ei tarvitse sukkia, koska niissä on sukat. Semmoiset housut. Sitten on tämmönen pieni mekko. Se saattaa olla vähän iso sille. No, en mä tiedä. Sitten tämmöiset housut, jotka on samaa materiaalia, kun se on ne tossut. Tämmönen. Että niitä voi käyttää. Sitten on tämmönen paita, minkä mun mummu on tehnyt. Sitten on tämmönen ehkä tärkein asia. Okei, ei tärkein asia, mutta siis tärkein asia on se vauva. Mutta siis tämmönen, mitä tarvii ulkona, on tämmönen ulkoilupuku, tämmönen haalari. Se on nyt vähän eri värinen, mutta kelpaa sekin. Ja sitten semmoinen, mutta siis on vielä ne peitot. Sitten on tämmönen, kun siellä on syöttötuli, niin sitten ei ole niin kova, niin tämmönen istuinalusta. Tosi tärkeä ainakin minulle. En tiedä, onko se mun helppo. Sitten on tämmönen pyyhä, prinsessapyyhä, koska mä haluan sinne niinku oman pyyhkeen, koska mä tykkään niin paljon. Ja sitten on tämmönen tietenkin peppupyyhä. Et juu, semmoiset pyyhkeet tällä kertaa. Ja sitten on tämmöinen patjajuttu, jossa on täällä tyyny. Tai siis siellä on semmoista vanua, että tyynyn paikka. Sitten on tämmöinen kantokoppa. Tai
tämmöinen tosi tärkeä, mutta se ei mahu tänne laukkuun, koska tämä on varmaan kädessä. Hehe. Ja, juu. Siinä se oli. Ai niin, tuttipullo piti pakata. Mä laitan sen tohon päällimmäiseksi, koska... Juu, siinä se video oli oikeastaan. Tai siis tässä tää oli tää video. Ehdotelkaa videoideoita. Se taas rimmas. Hehe, se rimmaa aina. Ja joo, tää video oli tässä. Heippa!